käy. Hello Chicago. We are on the stage. Omaksi yllätykseksemmekin, mutta kumminkin. Joo, näillä mennään. Tän taustamelu vähän sotkee palettia, joo. Lähtihän se. Vähän kun potki, niin yleisökin tykkää. Vittu. Alkoi, mennään runouteen. Se oli semmonen reissu. Diipadidai. Mä tulin krapula kaljalle jotenkin. Se vaan venähti aamusta iltaan. Ja tämä päivä illasta aamuun vuorotyö. Taiteilijan päivystäessä, missä tarjoillaan runoöljyä. Ja seuraava runo, jos ei kerran taputuksia tule hyvää, niin niitä väkisinkään kerjätä. Unohtakaan. Tämähän on ihan skitsofrenia runo. Mennään siinä. Miettiessäni sairauttani yritän kuvata sen. There's something from in the neighborhood. Jatkuva hälytystila mielessä ilman psykoosiaakin. Hullun seotessa polttaa tauti, aivot loppuun. Näitä pohdin, kuten Leino Lapin kesää, rööki rauhoittaessa ja kahvin piristäessä, tallan risaiset paperit taskussani, baarista kotiin, humalan suojatessa, heikkoa mieltä, liialliselta pähkäilyltä. Mä yritän näyttää käden sieltä parempaan, mä en tänä iltana pysty, että sori. Ei enää ukaukaa, passaa. Mennään. Äitimaan, kärsiessä ahneudesta, ihmisen, minä istun kapakassa, humalan. Antaessa syyn elää, haaveilen, parista rintoja ja gettoääs, joiden huomaan sulkea silmät, luontoarvot yrityksen taseessa vaativat osakkeille tuntuvaa tuottoa uutisia katsoessa. Soperran, voimattoman rukouksen, kuulethan minua Gaia, älä anna heille anteeksi, he tietävät mitä tekevät. Ja nyt ei ukaukaa oikeasti, vaikka kuinka mieleni tekisikin, niin nyt mua sille niin kuin, jos Katja voisi vähän taputtaa mua pään sille vähimmän kesusti sille, että niin kuin, joo, purista korvasta tai jotain siitä, että niin kuin, jep, joo. Aivot pakasit takaisin maasi, nyt vetää loppusota inhimillisesti. Välttäin kaikkia siniuhreja. Ei nyt vittu oikeesti. Joo, kyllä tää tästä. Ollessani somaattisten oireiden kokoelma. Korjaan psyykettäni pyhällä savulla, kantaa sokea rampaa ja invalidi
hakee kaljaa naapureille. Tässä kaupungissa muuttuu legendaksi, jos elää 3/5 pelin tappaessa ystäviä. Ei täällä ole ketään kattomassa, ketään kiinnosta mitään me tehdään. Mutta niin kuin, se ei ole meidän vika. Ei. Jep. Tämähän alkaa niin kuin, lähteä lento vähän siellä sun täällä, mutta joo. Sekoiltuani vuosia, pitkin kyliä, olen viimein selvillä, kuinka hullu olen. Ei se meininki sinänsä muuttunut, mut sain mielen rauhan. Vatipää, pörrää kaduilla, hullu maine, suojaa enemmiltä kolhuilta. Pontikkaa puistossa, lauma samanlaisia, yhteiskunnan. Mieli harmit ottavat ilon elämästä. Ja. Nyt en tehnyt uka-ukaa, niin mä en saa kaulimesta päähän, vaikka kyllä tuo vähän pahasti katto, mutta ei tarvitse kertoa siihen. Miten kauan me ollaan täällä niin kuin loppuilta vai vaikka? Lähtään pois ennen kuin tää karkaa lapasesta. Kiitos.